Okei, morjens. Täältä hunajatehtaalta. Se voit ottaa kuvaa vaikka täältäkin päin. Tällaisten mehiläisten kanssa on kiva tehdä töitä. Nämä on jalostettu täällä viime kesän jaokkeita. Tehty tämmöiseen optimaaliseen sadonkeräykseen. Ja myöskin se on hyvä laittaa merkille, että jos ei halua, että tuo verkko, tämä niin sanottu verkko tässä, on täynnä mehiläisiä. Ja sen te näette tässä, että mehiläiset puistelee tonne pesä eteen, niin näettekö, että tulee kimppuun? Ei tuu. Sen takia on kiva, että juurta tehdään alaspäin ja hunajasatoa löytyy ylöspäin. Siinä on nyt tästä yhdestä pesästä otettu nämä. Ja 3-4 laatikkoa kävi hakemassa tästä jo tänä kesänä. Merkitystä on sillä, että minkälaiset paikat sulla on. Se on 50% tästä sadon määrästä. Ja sitten minkälaiset, toinen 50% on se, että minkälaiset mehiläiset sulla on.